Loppu heti. Toppi ei siitä olla yhtään heittänyt Kiinaan. Niin. Mennäänkö me kovaa vai? No, joo, okay. mennään vaan, ei väliä. Mä hävittiin tää peliä muutenkin. Vittu, menkää! Hyvä Topias! Niin pyry näitä niille. Ei jumalauta. No, kerryssä hoita. No niin, siihen se sitten. Good job! Jos mun edes tekki lähtee tosta. No Purple yritti oikein. Vittu kolautanko niskaa. Ei ollu ylläri meillä pommit täällä. Pyrry taas lähti vähän pommeja kanssa heittää väärään. Niin se lähti. Vittu Pyrry nyt on ihan väärä suunta. Pyrry pitää saada semmonen pieni kartti tähän mappiin. No nyt se kusi sen pommin vielä. Vittu mikä mulkku! Nyt se on lähellä. Vittu kun nää venäläistä ei osaa piitä. Topias mennään meille. Varo terosta ehkä. Vittu katsotaan susta oli jotain hyötyä. Ja omasta venäläisestäkin. Mennään UG:sta konnuja. Meneeksä? Ne kuulemme, jos me sortissa, mutta voi vaan. Pyrry, et sä katoo mua sitä. Kyllä mä katon. Oletettavasti. Jungla. Läntille vaan Topias. Länttää vaan Topias. Sorttia jungle, toinen 40 T. Short and jungle. Ei vittu close. One side, one stairs. Ei jumalauta. Onko maasta seuraavalla rundilla AK sekin nilkit? Mä oikein ostan sen jälkeen, kun me voitetaan tää peli. Näin. Ei tää roundi. Mä en kattoo hyvää Endryn tästä kulku. Mä voitto. Oli mä heitä savun siihen eteen. Mä valoon vielä. No niin. One short, one. Oliko hyvä valo ees? Tää oli ihan valoista toki, nyt mä tapoin tohon. Ai vittu, se. Jungla. Länttäpärissä. Ei jotain. One short. One short. Ai. Plant. Hyvä. Nice. Äkkiä plänttiraata! Ei saatu niitä ees, saatana. Fucking Russian bitch. Verkö, tää ei oo ikinä hyvää homma. Tää on nimittäin ihan vittu hankala rykkeä, tais niinku saa tässä saitteen. No jos tää oma ei saa entryä, niin sun niin kusta. No tuo oli vielä hyvä. Joo, meillä on 5 tyyppiä tässä, ei 4. Maa kuoli aal. Jos pitäisikö mennään kattoo tuon UG. Vittu, 2 aitti on sortti. Tai niin, jotain sellaista ainakin. Ai vittu. Ai vittu nössöt, menkää! Perkele! Tota se pommi. Onks täällä jossain tussarilla? Nero, vaiva. Vaiva. Nero. Nyt lähtee vantapit. Mikä? Jos ois tonne sun, niin ois saanut vittu kaurapuuroa. So. Topias!
40 HP. Topias, mene piiloon! Älä piikkaukseen defu. Joks karkuusta? Takana. Hyvä. Indero. Vittu mä kusin ja sitä vitun ryssä. Ai minä olen vihreä, ei. Tuo. Niin, mutta kun mä olin ihan lässytyssä. Tää omaa vitun ryssäkin vaan kattoo saatana. Oli vittu hyvä valo. Mä voitan Endre. Meillä on kaikki palaat. Läsää uudelleen, niin mä ammun sua päähän. Mä flashaan uusiksi. XG. Vähän vittu hyvä piikata täällä koltuvassa Avikalle, kaikki juoksee tässä eessä. No niin, sieltä ensimmäistä. One under palace. Hyvä. Vittu sä vaan leikit tuolla puulla pyssyllä. Tai minä. Ei oo. Yksi juu. Blue planttia. Joo, vittu. Ai se olit sinä vittu. Molemmat konnu. Vielä yksi. Hyvä. That is how I play. Teet sä voi Eikö se vittu kanssa mulle ole? soitetaan. Vähän Haloo? miten sä oot letkäis kattonut. Ei tässä Venäjälle, et sä tuutet päästään ostaa viinaa. Pelaan tässä CS. CS sä pelailen. Mä saisin... Ei oo. En mä tiedä, on Roosa kai tuolla jo käymässä ehkä. No en tiedä äijä, mä lagaan kun sä soitat. Tuu nyt, se on WhatsAppissa sulla tärkeitä. Joo, no nopeammin pitäis käydä kaljakaupoilla. Joo, no jäät sä yöks tähän? Vittu Joo. yksi konnu. Joo. Hei. Niin vittu. Yksi on triple boxen. Lakaa vieläkin. Niin vituusti. Hyvä. Mitä hyvää siinä nyt oli? Eikö sä saa tappaa? Aa. Mitä? Ehkä mä en piikki. No vittu mä kyllä luotan mun reffuun. Naa. Missä täällä vittuun toppies menee? Junglassa. Topias me selkeästi se tästä. Toppies valitko auton 9 HP. Ota toppies pommi. On palaatsi alla. Mitä? Vittu! Toppias! Niin vittu oikeastaan kun on sirkus saatana. Se on aina siinä rystäkö sunkaan jossain. Swantepit lähtee tosta terassilta. Noin. Yksi on rampin Oi lähellä. vittu, ei melkein levis. En mä olevin lähellä. Oliko sinne stairs? Mitä vittua infot sä se stairsi? Please have your peace. Yksi tietääkseni tulee selästä. No, et sitten voi yhtään enempää blokkaata, pojuu. Pojuu. Ketä sä pojuttelet nilkki homo? What is your name? My name is Ruspu. Itse nahui, bljät! Taas siitä puukkoa nilkki. Mitä vittua? Moraalista se oma. Täällä on niin sanotusti kuumat paikat. Omasta heti pyssyn pois. Sorttia mä levisin sille kyllä kitsenissäkin vittu äijä. Mä haas. Kahken plänttiskoreet. Ei vittu. Kitchen, please. Äiti! Topias! Subject.
Ei se ollutkaan Topiaksen valo. Mä oon tottunut, että Topiaksen valo lentää aina silmille. Joo. Joo. Hyvä. Vittu mä Niille. Ei saa auttaa. Tää on tää ryssä. Jaa, en oo. You fucking rusku. No niin. Joo. Otetaanko me yksi ekoa? Joo. One eco. You. When we buy real guns, you fucking play with BB guns. When we ecoing, you fucking take the real guns. Joo. Ainakin ekos. Stepping like a fucking peasant. Mikä on peasant? Aiku pesukarhu. Rakkuun on pesukarhu. No mikä on peasant? Peasant, se on semmonen esteesbussi liittö. Ei vittu, mä kyllä leikkaa. Mä kyllä leikkaa pois. Sieltä tullaan vittu. Hey Ruski, can you do something? Vittu tää sekostaa mun hiiri. Lopeta, lopeta! Saatana, eikö nyt saatana ymmärrä? Yksi auto. Tää vittua nää tekee? Mitä helvettiä täällä tapahtuu? En tiiä. Ei mitään vittua. Kuka avasi sen M4 kun silloin, oliko se typeä? Kuka avasi silloin M4 oli semmonen ihan värikäs. Oli vittu vörtti tulla avaa näin taas. Ei siis. Jona näyttää. Nää vittuussa. No joo, no sitä näyttää. Pitää nähdä, etteikö se Ei mene no niin. Kylläpä niin joo. Mä niin tiesin, että heti kun mä hieron Odensin kiekkoa, niin mä saan jotain hienoa. Puukko, mä sain puukko! Mä lupaan mä sain puukko! Katsokaa, mä sain puukko, mitä vittua? Suoraan tehtaalla, käykää katsomaan, mä sain puukko! Sulla on yksityinen profiili. Mä lupaan mä sain puukko, mitä vittua?